Jos nyt ongelma on se, että ei ole riittävän suuria tarkoituksia, ei ole riittävän suuria merkityksiä, eikä ole oikein kunnollisia syitä olemassaololle, niin se on juonellinen haaste. Ratkaistaan se. Aristoteles tarjosi ratkaisuksi sen tyyppistä, että tunnistat kuka olet, teet retken omaan minuuteen, otat selville mikä polttelee ja mikä ei oikein se sun juttu ole. Ja sitten kun alkaa saada selville, että mikä vähän niin kuin polttelee ja olisi mun näköistä tapaa olla olemassa elämässä ainutkertaista elämää sinisellä planeetalla, niin se on se mahdollisuus. Sitten se asia kannattaa liittää johonkin ympärillä olevaan. Eli ei jäädä sen kanssa itse oleskelemaan, vaan liittää se ympärillä olevaan. Ryhtyä vaikka ratkaisemaan ilmastonmuutoksen haastetta. Jos se tuntuu liian isolta, niin sitten voi tulla paljon lähemmäksi. Ryhtyä vaikka ratkaisemaan sillä omalla ainutlaatuisuudellaan jotain kotikunnan haastetta. Jos sekin tuntuu liian isolta, niin sitten vaikka lähisuhteen haastetta tai oman suvun ongelmia. Tai jos on oikein voimakkaan tuntuinen olo, niin mielellään vaikka kaikkia näitä. Mutta että on tunnistanut kuka on ja on tunnistanut mitä sillä mitä on voisi tehdä maailmassa. Ja sitten vielä tekee. Eli ryhtyy ratkaisijaksi. Jos on ryhtynyt ratkaisijaksi, on syy olla olemassa. Kun palauttaa mieleen aamulla ne asiat, joissa on ratkaisijana tällä planeetalla, niin silloin on ihan hyviä syitä olemassaololle. Mutta jos ei ne riitä syiksi, niin silloin todennäköisesti onkin jäänyt välineelliseksi se ajattelu. Eli ei ole löytänyt riittävän yleviä syitä. Ei ole päässyt tarkoituksen merkityksen tasolle. Ei ihme, että se on vaikeaa. Meillähän on Suomessa ollut se idea, että se ihmisyyden huippu, jotenkin se maksimi löytyy siinä, kun tulee tilaan, jossa ilman kaikkia muita kokee riittävyyttä. Eli pystyy irtikytkeytymään ympäröivästä maailmasta. On niin riittävä, että yksin pärjää. Silloin on saavutettu jotain. Mutta tuon aristoteleläisen logiikan mukaan, mistä Taylorkin puhuu, juuri sillä hetkellä elämän merkityssisällöt on nollautuneet. Ei ole mitään suurempia syitä olla olemassa, koska on irrallaan kaikesta. Irrallaan olo ei tee hyvää ihmiselle. Miten kytkeytyä osaksi ympäröivää todellisuutta? Siinä se on se juttu. Kytkeytymisessä on aina eettinen sävy. Kytkeytyminen tapahtuu aina moraalisen mielikuvituksen kautta. Ja mieluusti niin, että siinä olisi se sellainen rikastavuus ja jotenkin sellainen ratkaisukeskeinen lähestyminen käynnissä. Mutta ilman kytkeytymistä merkityssisältöä ei ole. Jos oot vaikka metsuri ja sieltä puita sitten kaadat metsästä, jos liität itsesi isompaan, niin se on sitä, että mietit, että mihinkä se puu lähtee tuosta rekalla. Se menee sahalle. Sahalla siitä sahataan lankkuja. Se oli koivupuuta. Jaha, siitä tehdään vaikka keinotuoli. Se menee sinne joenrantaan ikääntyneen ihmisen olohuoneeseen, josta hän katselee sitten talven tuloa. Tarina, jossa minä olen mukana joka päivä. Sitä me tarvitaan. Se on sitä juonen palauttamista elämään tai sen juonen löytämistä. Eli kuinka olla osa itseään suurempaa. Jos kyse on vaikka yrityksestä, niin kyllä yrityksellä pitäisi olla olemassaolon oikeus lunastettu ympäröivästä yhteiskunnasta. Että se yritys liittyisi osaksi sitä yhteiskuntaa, jossa se toimii. Esimerkiksi Finlayson teki sillä tapaa, että ne pisti sitten 5 vuoden takuut tuotteille.
jos me oltaisiin nyt Finlaysonin työntekijöitä ja tiedettäisiin, että huomista eteenpäin 5 vuoden takuut, tänään niitä ei vielä ollut, niin kyllä me jo illalla ehkä otettaisiin puheeksi jonkun kanssa se, että meillä on tällainen ryhtiliike, että me päätettiin, että meillä vähän niin kuin laatua parannetaan. Että jos saumat ei kestä, niin tuot takaisin, pistetään ne kestämään. No mitä se tarkoittaa yrityksen maineen kannalta? Kyllä se on aika hyvä asia. Mitä se tarkoittaa meidän kannalta, kun me ollaan töissä siellä? Kyllä me ollaan pikkasen ylpeämmin mukana siinä bisneksessä, missä me ollaan mukana. Mitä se tarkoittaa globaalin resurssiviisauden näkökulmasta? No sehän on se ratkaisu, ei tuhlata. Eli me voitaisiin löytää, jos me haluttaisiin, aika monikerroksisia tapoja olla olemassa jossakin itseämme suuremmassa. Itse asiassa me liitytään vaikka mihin jatkuvasti, mutta me pelkistetään maailmaa. Meidän todellisuuden tulkinta on kovin pelkistynyt. Se voi olla, että me tehdään sitä siksi, että siitä tulee turvallisuuden tunne. Ajattele. Katja Gavrilov meni suomalaiseen supermarkettiin, otti hyllystä 1 purkillisen raviolia ja lähti jäljittämään asioita, joita tarvittiin, että 1 purkillinen ravioli on suomalaisessa supermarketissa. Teki siitä dokumenttielokuvan. Vehnät Ukrainasta, naudat Puolasta, sieltä Tanskasta, tomaatit Portugalista, oliivit Italiasta, kananmunat Ranskasta. Mausteiden suhteen mentiin Euroopan ulkopuolelle. Tölkki, siinä tarvittavat tinan brasilialaisilta avolouhoksilta. Itse tölkin metallisen peltin, sieltä mistä saatiin halvalla rautamalmia ja vietiin sinne sulattamoon, jossa sitten oli halpaa energiaa saataville, että saatiin sulatettua malmista se rauta irti ja siitä sitten peltiä tekemään paperin etikettiin. Vähän kaatui ikimetsiä, koska saatiin halvalla sellukeittoon soveltuvaa puuta. Painomusta etikettiin kemian tehtaasta ja lakka vielä purkkiin, ettei saa olla syötymään, kun sinne sujautetaan valmis ravioli. Näin. Tarina on täysin kesken vielä. Jokaiseen työvaiheeseen liittyy kysymys energiasta, se voi olla puhtaampaa tai likaisempaa. Jokaiseen työtehtävään liittyy kysymys ihmisistä. He voivat saada toimeentulon turvaavan palkan. He saattavat tehdä hyvin miellyttävissä olosuhteissa töitä, tai sitten ei. Mutta maailma, jossa me ollaan, on huomattavan monimutkainen. Eettisyyttä tarvitaan silloin, kun on monimutkainen maailma. Selkeissä kysymyksissä ei tarvita eettisyyttä. Nyt tämä voi pakahduttaa, tämä on liikaa monimutkaista. Mutta toisaalta jokainen näistä kytkeytymisistä voi antaa mahdollisuuden liittää itseään ratkaisijan rooliksi johonkin isompaan. Se Me Too-kampanjan aloittaja, yksi ihminen, joka totesi, että nyt riittää. Aion tehdä oman osuuteni tässä asiassa. Ei ehkä tiennyt, että 2 vuotta ja koko planeetta kääntyy eri asioita. Informaatioyhteiskunnat, informaatioplaneetta on sitä, että ollaan ennennäkemättömillä tavoilla kytkeytyneenä jo toisiin. Ja niitä voidaan käyttää hyvään, niitä kytkeytymisiä, jos halutaan. Ja sitten ne kytkeytymiset voi antaa meille sisältöjä, jotka kannattelee meidän arkea. Me ollaan siirtymässä tästä elintason parantamisen projektista elämän laadun löytämiseen. Eli me ollaan siirtymässä tällaisesta lineaarisesta, jatkuvasta materiaalisen vaurauden parantamisesta kohti syklisempää tarinankertomiskulttuuria, jossa me halutaan liittää itsemme johonkin arvokkaaseen. Ollaan mukana jossain ylvässä. Se on käynnissä. Esimerkiksi antropologi Ronald Engelhardt sanoi, että kehityskulku on tyypillinen yhteiskunnissa, joissa kansalaisten perustarpeiden tyydyttäminen on ollut jo jonkin aikaa itsestäänselvyys. No, vettä tulee, lounaat on helppoja saada, katto päämpärää kivasti löytyy. Jos tulee, tietää, ettei se tapahdu. Yleensä nykyään
todellakaan. Eli terveyspalvelut löytyy, itseään voi kehittää, eli koulutuspalveluja löytyy. Tämän tyyppiset asiat on itsestään selvyksiä Suomessa valtaosalle väestöä. Mutta ei kaikille. Eettisyys on sitä, että kiinnitetään huomiota huono-osaisuuteen ja poistetaan sitä. Miten muuten jos rakentaisikin yhteiskunnan niin, että huono-osaisuuden poistaminen on se, mihin kaikki fokusoidaan. Päätetään, että me poistetaan huono-osaisuus ja sillä selvä. Nythän on päätetty, että me kasvatetaan talouden koko ja sillä selvä. Mutta miten jos tekisi nuorelle hyvän yhteiskunnan? Kelle se olisi tosi huono? Tai jos päätettäisiin, että rakennetaan Suomesta ikääntyville hyvä yhteiskunta. Kenelle se olisi silloin tosi huono yhteiskunta? Tarinat alkaa olla totta. Me halutaan liittää itseämme johonkin suurempaan. Tässä yksi esimerkki siitä, mitä se voisi yhteiskunnan tasolla tarkoittaa.